No niin, morjesta. Nyt olisi tarkoitus vielä keritä viemään katiska tänään mereen. Vähän menee kyllä nyt viime tippaa. Kello on jo, taitaa olla 2:30 tai jotakin, alkaa pikkasen jo hämärtämään, mutta koitetaan niin jos vielä ehtis saamaan sen pyyntiin. Paikka tulee olemaan sama kuin viime vuonna ja toisessa vuonnakin, eli tuossa on toi saari, niin siitä hiukan tonne noille paikkeille. Siinä olisi mesta. Täällä on katiska. Se olisi tarkoitus sinne tempasta. Pitää hakea pari havuoksaa siihen merkiksi. Yksi haarakeppi tuohon naruun. Ja sitten pitää katsoa vielä kaira ja jääsahakin tuolta jostakin. Nyt tätä pistää topinaksi, että ehditään. Päästiin jo pelipaikalla. Romput näkyy tuolla, mutta tuossa oli mielenkiintoiset jäljet tässä. Hetken matkan päästä käydään katsomassa. Oma veikkaus oli, että jos minkki mennyt. Tullut tuolta meidän rannasta päin ja mennyt tuohon saareen, mutta katsotaan nuo jäljet tuosta. Tää on muuten ihan hemmetin liukasta, mutta lumi on tässä jään päällä ja ei mulla tietenkään mitään jääkenkää ole. Pikkasen kiireellä tuli taas lähdettyä. Katsotaan nämä jäljet tästä. Siitä on ripsinyt menemään. Yksittäisen tassun jälkeen on tommonen joku 4 senttiä ehkä. 4 ryppäissä on pomppinut. Saukojäljet ne ei ole. Saukojäljet on isommat ja saukolla myös yleensä häntä tekee siihen sitten vielä lisää jälkeen. Ja, niin, ja ne on isommat selvästi. Eli ei ole saukon. Eikä varmaan näädänkään. Näätäkin tekee semmoista pari hyppelyn jälkeen. Minkki saattaisi olla. Tuossa oli aikaisemminkin syksyllä jo minkki tuossa meidän rannassa, mutta en saanut sitä menemään loukkuun. Pitäisikö tuohon vielä raudat virittää jonkin tuohon saareen, jos sen saisi siitä. Mutta eipä siinä. Ruvetaan askartelemaan tuota katiskaa jään alla.
Huhhuh. Mennäs paksulle pojalle, tulla vähän hiki. Mut siellä se nuo havut merkkinä ja ettei kukaan kävele avantoon. Jäätä on semmonen ehkä 10 senttiä. En mitannu, mutta arvioin tästä luokkaa. Suurin osa rautajäätä, pari senttiä, siinä on tuommoista pehmeämpää tuossa päällä. Tuo lumi, mikä on sulanut, niin jäätynyt siihen. Ihan hyvät jäät ainakin tässä kulkee. Pilkkiöitäkin oli Lahdella äsken jonkun verran, tai tänään, mutta nyt ei ole enää, alkaa ilta jo hämärtää, niin tuolla viimeinen kävelee tällä hetkellä poispäin. Huhhuh, lämmin tuli. Mutta nyt sitten vaan odotellaan, että mateetui katiskaa. Eipä mitään, pysykähän kanavalla.